Kiva, kun ei alkanut sataa. Vähän ripsi. Niin, vähän ripsi, mutta toivottavasti ei nyt ala sataa, ennen toi vikatreeni. Ami, hei, me ollaan täällä elokuun alkua viettämässä täällä Pielisen rannalla Juuassa. Että sä oot vetänyt treenit. Minkälaiset treenit täällä vedettiin? Mä vedin ihan tuo tekniikkapainotteisen perusharjoituksen tekniikkaa, otin vähän tuohon alkuun ja vähän käytiin askelpareja ja ristiaskeleet läpi ja lyöntejä eteen taakse. Vähän tuossa hanskat kädessä otettiin tuommoinen 15 erää tuossa suurin piirtein meni. Otettiin ihan rauhallisella teemalla vähän turrintoja, blokkeja, vastaiskuja. Ja tämmöinen perusharjoitus, että tuossa oli vähän eri tasoista porukkaa, niin lähdettiin oikeastaan aika alkeista ja hiottiin niitä. Mikä on ihan hyvä, että itsekin mä ammattilaisena kumminkin olin tässä 10 vuotta, niin kyllä mä noita samoja treenejä vetelin itsekin tuossa aina ennen matsia. Entistä mestaria kuunneltiin korvat hörössä siellä. Joo, kyllä siinä oli, että nuorimmat nyt ei Pelle jaksanut ihan tarkkaan kuunnella, mutta ei mitään tekemisen meininkin pääasia. Lähdetäänkö liikkumaan pikkumaan hiljaa tuonne katsomaan, mitä tuolla saunan tuntumassa on. Onko se koskaan täällä Pielisellä kalastellut? Mä en ole kalastellut täällä, mutta mä oon käynyt katselemaan tätä paikkaa kerran aikaisemminkin. Että oli silloin paikallinen opas, just näytteli mulle vähän tää paikkoa. On tosi hienoa maisemia. Harmi vaan, kun tulee niin paljon kilometrejä tuolta Helsingistä. Ei ihan joka viikonloppukin tänne asti tulla, mutta jos olisi lähempänä niin varmasti viettäisi paljonkin aikaa kesällä täällä. Että täällä mieli lepää ja unohtaa nuo arjen stressit ja paineet. Hei, kuule, mulla oli semmonen juttu, kun mä ajattelin sinulta kysyä, kun silloin kun sä olit vielä aika noviisi ammattinyrkkeilijä, niin sä ottelit ensimmäisen Suomen mestaruus ja ainoankin mun tietääkseni ainoa Suomen mestaruusottelu Kai Kauramäen kanssa. Eikö se näin ollut? Helsingissä väänsit pistevoiton. Joo, ja käytit kerran kaitsua vähän luvullakin. Vai 2 kertaa? Kerran taisi käydä. Pari kertaa kaitsu oli vähän pääsi kolauttaa aika kovasta, mutta siinä ei tullut luvunlasku, että kerran käytiin luvulla, mutta oli tosi kova matsi, että mulla oli silloin 3 matsia alla. Ensimmäinen matsi oli ekassa erässä, meni muistaakseni poikki, toka matsi tokassa erässä ja 3. taas ekassa. Mulla ei ollut ammattinyrkkeilykokemusta kuin 4 erää ennen sitä matsia. Siis mä otin 10 erää siinä, niin se oli kyllä hyvä kokemus, mutta siis mä sanon, että se auttoi mua kehittymään henkisesti tosi paljon, että se antoi monta vuotta sitten niinku ylöspäin. Kyllä, se toimi semmoinen askeleena. Kyllä, että se oli todella iso steppi mun uralla. Tää on mulla kato aasinsilta tähän storyin, kun meillä tuolla odottaa tuolla saunan tukena niin kaveri, joka ottelee alemman raskaansairaan Suomen mestaruudesta, eikä silläkään ole hirveästi kokemusta. Niin mitä sä ajattelit silloin, kun tunsitko sä, että tää on liian kova steppi tää mennä tähän näin vähällä kokemuksella, näin vähillä erillä tähän mestaruusotteluun? No kyllä se oli silleen, mutta mä muistan silloin, kun mä sain tietää tästä mahdollisuudesta, että mulla voi ottaa se 10 erää, että jälkeen mä ajattelin, mitä mä jaksaa ja mitä mun kunto kestää. Mutta sitten mä aloin vaan sparraamaan, mä kävin Rauhala Janin kanssa ja muiden amatöörien kanssa treenaamassa, otin 8 erää sparreja hyvällä teemolla. Kyllä se pikkuhiljaa se usko alkoi tulla, että kyllä mä jaksan 10 erää ottaa. Mä itse asiassa pidin aika kovaa vauhtiakin siinä matsissa. Mun mielestä kaitsu alkoi vähän väsyäkin siinä, että se ei oikein pysynyt enää mukana siinä vauhdissa. Mä itsekin pidin vähän liian kovaa vauhtia. Kyllä se oli mullekin semmoinen fyysinen suoritus. Miten sitten matsin jälkeen, niin miltä 10 erää niin tuntui sen jälkeen? Että oliko sitä seuraavana päivänä vai oliko sitä jo sinä iltana niin ihan sippi? Kyllä sitä oli aika puhki. Itse asiassa mä olin varmaan siinä 10 erässä enemmän puhki, mitä mä olin taas noissa mun 12 erän tittelimatseissa. Mä otin sen verran kovalla temmolla ja mulla ei tosiaan ollut kokemusta pitkistä matseista. Se oli mun mielestä ehkä raskaampi juttu kuin nämä 12 erän tittelimatsit, mitä mä otin. Okei, sä eilen kävit muuten tuossa, kävikö sä tässä saunassa? Mä en käynyt tässä, mä kävin tuolla toisessa puusaunassa tuolla takana. Varmaan pitää tänä iltana kokeilla tää. Joo, tässä on tämmönen lauttasauna, jossa me käytiin eilen ja pulahdettiin. Kävikö sä uimassa? Mä en käynyt uimassa pitää kyllä tänään on pakko mennä. Hei, mut siirrytään tähän toiselle rantasaunalle. Täällä on porukkaakin. Vähän alkaa ripsiä, mutta muuten ihan jees keli. Tässä mulla Monosen Marko, tässä on tää Pielisen kivinyrkki ja meidän kehätyttömme Krista sitten täällä hymyilee kanssa. Ja nyt mä voisit sanoa, että kun tämä mies joutuu nyt siihen samaan pätsiin kuin sinä silloin joskus aikoinaan Kaitsun kanssa siellä toisessa päässä tulee olemaan se puupää eli Janne Forsman, niin
Anna nyt neuvoja miehelle, että miten tästä nyt selvitään tästä lokakuisesta prässistä. Ei mitään, Toni, ei ole oikoteitä, niin sä varmaan tiedätkin, että sun pitää treenaa kovaa ja saada paljon eri alle sparratessa. Ei sinne, se on aina kova paikka, että otat säkkiä 10 erää, se on kova juttu, mutta toisaalta vielä matsi, että kaveri lyö sua ja sun pitää lyödä takaisin. Ei siihen auta mikään muu kuin treenaaminen ja valmistautuminen tosissaan. Ei sen ihmeellisempi juttu ole kuin 6 erääkään, kun sulla on vaan ne omat pohjat tehty hyvissä ajoin. Pitkiä sparrisessioita, voit sparraa ihan tuosta 80 erää, 2-3 eri kaverin kanssa, tulee aina tuoreena sieltä. Tulee hyvää rytmiä treeneissä ja valmistautuu ja muistat levätä se viikossa ennen matsia. Silloin se kunto nousee ja se duuni, mitä sä oot tehnyt, se tulee esille sen matsissa. Mites Marko, minkälaisena nyrkkeilijänä sä Aminin muistat? Sillä oli aivan sanotaan huippu-ura ja nosti suomalaisen ammattinyrkkeilyn niin tähtiin. Minkälainen nyrkkeilijä sulle mielikuvana on Idi? Maailman top 5 nyrkkeilijä oli parhaillaan. Ja esikuva. Joo. Mikä sinusta niin sai, mistä sä tykkäsit Aminin nyrkkeilyssä? Kova lyöntisyys. Joo, oliko se sun vahvuus? No en mä nyt siis sanota, en mä nyt mikään niinku hirveä kova lyöntinä, mutta mulla oli hyvä silmä ja hyvä ajoitus ja kaikki perustui siihen, että eihän mä nyt jos me lähdetään jotain mittareita lyömään ja jotain numeroita lähdetään hakemaan, niin en mä nyt varmaan niinku kovin lyöjä ole. Mutta en mä tiedä, mä luulen, että mulla oli se ajoitus, että kaveri lähti tulemaan, niin mä löin just siihen, enkä melkein. Et jos kaveri on sekunnin sadasosan myöhässä, tekee pienen väistön ja lyö sit vasta, niin eihän niitä tyrmäyksiä tule, mutta sun pitää lyödä samaan aikaan. Kyllä. Kaveri vastaa, niin silloin se lyöntivoima moninkertaistuu, että mulla oli se pokeri lyödä samaan aikaan. Ja tietenkin mä olin treenannut hyvin ja oli mulla niin tavallaan sitä lyöntivoimaa, mutta en mä mikään yhden lyönnin tyrmää ei ollut, että mä löin suojauksen läpi. Mutta yhdellä iskulla susta oikeastaan tuli tähti, kun Christophe Tendil ristilyöntitilanteessa pyörtyi oikein totaalisesti. Mun mielestä se oli semmoinen kulminaatiotilanne, jossa susta tuli tähti. Joo, no kyllä joo. Sitä antoi paljon itseluottamusta. Mä muistan, kun mä lähdin sitten Sylvesterin vastaan, niin mä mietin vaan, että Sylvester oli ottanut 10-12 erää hänen kanssaan ja mä vedin ulos se 5. niin mä ajattelin, että miksi mä voisin lähteä Sylvesterin vastaan. Ja sit tietenkin oli vähän pelko perseessä, kun se matsi siinä Sylvesterin vastaan lähti liikkeelle. Oli silloin kotiylöys siinä selän takana, mutta sitten mä aloin uskoa oman tekemiseen siinä 6. erän kohdalla enemmän. Sitten se Sylvesteri vastaan, niin se yksi vasen koukku, niin tuli sieltä puun takaa ja se ratkaisi siihen. Ja siitä saa paljon itseluottamusta, niin mä olin taas yhtä astetta taas kokeneempi ja taas nousin tavallaan uuden tason siitä. No miten sä näkisit, kun palataan pikkusen siihen keskisarjan Suomen mestaruusotteluun sillä Helsingissä Kauramäkeä vastaan, niin sen jälkeen kun sä olit voittanut sen matsin, niin se oli jonkunlainen sulle semmoinen boosti uralle. Se antoi niinku uskoa, että tästä voi tulla jotain ihan todellista. Oliko se näin? Joo, itse asiassa sen jälkeen nyt ei tullut mitään matsitarjouksia hirveästi niin mistään maailmalta eikä mitään sen kummempaa. Kyllähän porukka noteras mut ja Skandinaavissa se järjestäjä, joka järjesti silloin se illan tuossa Helsingissä, niin ne noteras mut tavallaan piti mielessä. Mutta sen jälkeen mä otin muistaakseni joku 2, 3, 4 matsia taisi ottaa pienemmissä silloissa. Haukiputaalla yksi matsi oli ja sitten tuli yllättävä tarjous just täältä promootiolta, kuka järjesti tämän Kauramäki matsin silloin, niin mä sain sitten tehtyä niin TV-sopimukset sinne ja TV oli siinä takana ja sai ja hyvinkin matsijuttuja. Mä kävin Espanjassa ottaa ja Ahvenanmaalla ottaa. Sitten kävi ikävä juttu, että Tallista lopetti nyrkkeilyn tuottamiseen ja loppu TV-diili, niin tää Talli ei silleen ilman TVtä, niin sinne jäi varmaan 20 nyrkkeilijää työttömäksi. Mut se kääntyi onneksi. Se kääntyi sitten onneksi todella, kun toi Risto Juvonen Live Nation tuli mukaan tuohon meidän hommaan ja usko muuhun ja Tolponen Juho ja alkoi tekemään meille matseja. Sitten kerättiin ottaa yksi matsi tuolla kisahallissa, hyvin promotoitu ilta, tuotiin vähän meidän nimeä esille ja sitten mä tyrmäsin sen Argentiinalla, se 5. vai 6. Sitten siitä saatiin nopeasti Tendilin matsi, mistä se puhui. Ja sitten sen jälkeen Sylvesterin matsi ja sitten yksi oli siinä. No, jos ajatellaan tätä tietyllä lailla noviisia monosta, niin se olisi tietenkin tehtävä näyttävä voitto, jos meinaa niin askeleita eteenpäin, niin Suomen mestaruusottelussa. Ei riitä semmoinen pikkunätti voitto. Kyllä, hyvä voitto ja sitten sen jälkeen nimeä täällä omalla alueella ylös. Lähialueen porukka alkaa kiinnostua, yhteistyökumppanit. Sitä kautta saadaan vähän laadukkaampia vastustajia, saadaan järjestettyä leirejä, saadaan vähän taloutta kuntoon. Sitten kovempia matseja pikkuhiljaa. Mites Marko, miten sä oot treenannut? Miten kesä on mennyt? No joo, ihan hyvin reenannut. Kerran 2 päivää. Joo.
Ei tässä mitään. Perhelisäystä odotellaan. Joo, sitäkin. Se ei alkaa jännittää. Kumpi se jännittää enemmän? Suomen mestari? Perhelisäys. Näin se menee. Se on hyvä juttu. Että No Krista, sä tulet olemaan siellä kehätyttönä näyttämässä numeroita vähän ja niin poispäin. Niin joudut sä näyttämään kaikki 10 erää vai mitä tässä tapahtuu? Mitä sä veikkaat, miten käy siinä SM-ottelussa? No ei sen varmaan edes monta erää tarvita. Kumpaan suuntaan? No Kiviniemeltä totta kai. No eli luottamus on kehätytölläkin kova. Sanos nyt, että Marko, että kun sä treenaat, niin mitkä on ne treenauksen pääpainot? Ajatteleksä sä sitä Forsmannia niin kuin vastustajana vai ajatteleksä sä vaan omaa tekemistä vai miten sä niin kuin... Omaa tekemistä ja sitä 10 erää ottelee. Joo. En mieti mitään, se loppuu jos loppuu. Niin, 10 erästä lähettää, sitä vaan reenat. No miten sinua on koskettanut, kun alkaa tämmöistä pientä naapuritallin tämmöistä niin kuin keskustelun nostoa ja pientä ehkä kevyttä nälvintää olla, niin miten sä niin itse, sattuuko se sinuun tai oletko se niin seuraavaksi tästä toista sisään ja toista ulos. Niin, eli tässä. Mites sun uralla, niin oliko tämmöistä loan heittoa tai tämmöistä ollenkaan niin Joo, näissä piireissä? oli sitä jonkun verran, mutta ei se muokaan se yhtään haitannut. Sitten just niin kuin Marko sanoi, että se matse, mihin se valmistautui, niin se valmistautui siihen 10 erään. Mulla oli ihan sama juttu. Mulla oli taas silloin, kun mä otin Kauramäkeen vastaan se S-matti, niin mä taas tunsin Kaitson. Niin mä pystyin vähän mielikuvia pystyin vähän asettaa sitten, että miten mä ottelen ja mitkä siihen menee. Mutta loppupeleissä oli vasta omien parhaiden aseiden niin parantamista ja hiomista ja sitten siihen 10 erään valmistautumista. Mä aina ajattelin ennen matsia, että mä menen täydellä. Aina. Mä en ikinä ajatellut, että mennä ulos. Joo. Kuule, Marko, sua sanotaan Pielisen kivinyrkiksi. Periaatteessa sekin on yksi hyvä nimike. Sit sä olisiko se lähtökohdat sille kivinyrkille ollut kovista iskuista, mutta myös siitä, että sä olit täällä Lahden Nunnauuneella kivimiehenä, Joo. eikö se näin mennyt? Joo, näin. Mutta toisaaltahan sä et ole loppujen lopuksi edes juukalainen, sä oot vuokkolainen, eikö niin? Eli Vuokko on pikkasen Juuan keskustasta, onko pohjoiseen ja sitten Pielisen rannalla kuitenkin. Joo. No, ootko sä käynyt kalalla täällä koskaan? Oo. No, Amin ei ole ikinä käynyt, ei mitään. Pystyisikö sä joskus näyttää sille, että miten täältä kalassa? Joo, me kävin itse asiassa torstaina kalassa 10,2 kiloinen hauki. Oho. No niin, siinä Asikaisenkin silmät vähän pyörähti. Mulla on 4 kiloinen iso. Okei. 15 senttiä pitkä. Mutta hei, tämä alkaa olla nyt jo sitä kalavaleitten kertomista. Tämä homma on tässä, me jatketaan täällä leiriä, elokuu on menossa, upea elokuu Pielisen rannalla ja täällä harjoittelee siis Aminin johdolla Marko Kivinyrkki Mononen kohti SM-ottelua Kimmelissä 60. Tervetuloa.